Miten voin vaihtaa edu-salasanaani, kun nyt työskentelen kotoa? Sen voi tehdä 365 kautta. Eli kirjaudu, mene palettiin, valitse kaikki sovellukset ja mennään listaa alaspäin, josta löydämme vaihda salasana. Kirjoita tähän tavallisesti oma sähköposti, aikaisempi tai siis nykyinen salasana ja se uusi. Muista, että uudessa salasanassa pitää olla 12 merkkiä ja älä koskaan käytä OÄÖtä näissä salasanoissa.